Parannetaan yhdessä elämäsi laatua. Terapeuttina kohtaan ahdistusta, masennusta, parisuhteen ja vanhemmuuden haasteita. Eikö mikään tunnu enää miltään ja arjen toiminnot vaativat kohtuuttoman paljon energiaa? Onko ratkaisun avaimet hukassa? Löydetään ne yhdessä. Etkö tule kuulluksi parisuhteessasi ja onko teillä tunne, että ette enää ymmärrä toisianne? Oletko umpikujassa kiukuttelevan lapsesi kanssa ja mietit, miten laittaa lempeästi rajoja? Lyhytterapiassa löydämme nopeasti keinot, millä pääset eteenpäin. Ihmiset, joita olen auttanut, ovat kertoneet, että terapian avulla he ovat löytäneet työkaluja arkeen ja ilo on palannut elämään. Olen Satu Tilleus, ratkaisukeskeinen lyhytterapeutti ja kasvatustieteen maisteri. Olen työskennellyt pitkään erityislasten ja nuorten sekä heidän perheidensä kanssa. Näiden lisäksi oman elämäni karikot ovat herättäneet minussa halun auttaa muita, myös terapeuttina. Tule keskustelemaan kanssani. Etsitään yhdessä polku takaisin hyvään elämään.